Pitkä matka siitä oli kuitenkin siihen, että TPS olisi vielä tullut tasoihin, saati kääntänyt koko ottelua. Tästä Otto Paajanen ensimmäiseen paikkaan ja loistava paikka onkin. HPK-kapteenilla välittömästi Haukelainen torjuu TPS maalilla. Ilkka Heikkinen avaa eteenpäin ja Nurmi on seisovin jaloin eikä pysty muuta kuin sohaisemaan keskialueelle. Nenonen lakaisee TPS, päätyy kiekkoa. Robert Leino nyt on vapaana maalin edustalla. HPK-mies ja maalin kattoon! Janne Tavi nostaa rystyltä maalin kattoon. TPS-viisikko on täysin untemailla. Ja maalin edustalla Janne Tavi vapaana. Robert Leino tarjoaa sinne kiekkoa ja Tavi nostaa rystyltä maalin kattoon. 5-0-3 pelattu ja HPK johtaa 1-0. Paajanen ei kuitenkaan purkamaan pääse. Heikkinen kääntyilee viivan alla, pelaa Kakolle kiekkoa. Ja Kakko etsii ratkaisua. Pudis, Nieminen tuossa maalin edustalla. Pudis heittää Palveelle. Palve lähtee ratkaisemaan ja Niemiselle keskelle ja maali! Otto Nieminen nostaa tuon oman reboundinsa maalin kattoon. Ensimmäinen laukaus ei onnistu, mutta kiekko jää siihen pomppimaan ja Someron pallon kasvatti iskee 1-1. Ylivoimaosuma, Palve, Budis, Nieminen. Ensimmäinen ei onnistu, mutta kuin tarjottimelle se pomppaa siihen takaisin. HPK vaihtaa taustalla, Laatikainen vaihtoon, Karjalainen korjaan Niemeläinen tilalle. Ja perässä tulee sitten Almari myöskin Nikkilän paikalle, pakit vaihtoon, Lukka. Lukka Nurmelle. Nurmi kokeilee, Larmi torjuu eteensä ja Virtanen! Virtanen! Monsterimonni Jonne Virtanen survoo sieltä kiekon sisään! TPS kokeilee pudotuspeli pelaaja, vahva härkä Jonne Virtanen irtokarkki pussiin ja TPS johtaa ensimmäisen kerran tätä puolivälierän sarjaa. Haukelainde pysäyttää maalin takana. Laidalle Laatikainen. Laatikainen liikuttaa kiekon Leinolle. Tavi ei saa aivan kiekkoa siinä enää mukaansa. Näin Palve vähän ahtaasta raosta yrittää. Ja kiekko takaisin Kerholle. Leino. Lukka seuraa. Leino haistaa viivalta Nikkilän. Nikkilä, oi, oi, oi! Mikä maali Markus Nenonen nostaa ylähyllylle. Nikkilän laukaus ja se tulee aivan puhtaalle tarjottimelle Markus Nenoselle. Ja Nenonen nostaa siitä kattoon. HPK, sinä ei kauaa nokka tuhise hämeenlinnalaisilla tässä tappioasemassa, takajoasemassa, kun peli tasoittuu. Kannattajat pitävät omiensa pärejä, totta kai myös. Oranssia kevättä toivotaan siellä. Jesper Lindgren. Ja sitten pääsee Innala siitä loistavaan paikkaan. Haukeland ottaa paraati pelastuksen. Ja kamppailu jatkuu erinomaisesti. Lauri Pajuniemi pelaa loppuun asti. Ja alueelta kiekko Riskalle. Ekestol Jonsson ja Filppula kulmauksessa. Niemeläinen. Ja tästä pääsee Ekestol Jonsson kiekkoon ja nostaa sen korkeana keskialueelle. Pajuniemi pääsee, haistaa vereni ja pääsee nousemaan siitä kulmalta. Larmi pomppii ja Larmi pistää lapasensa kiekon päälle. Hyvä haasto Lauri Pajuniemeltä 19-vuotiaalta. Nuorelta TPS-hyökkääjältä New York Rangersin varaamalta pelaajalta. Larmi pelaa lasin kautta Pudis. Hänen taklaa laidalla voimakkaasti ja Björkstrand paikassa. Siellä mutta nyt Budis korjaa Pajuniemi vähän loukkaa itseään, kun Riska painoi hänen taklauksellaan laitaan. Mutta peli jatkuu ja TPS hakee ratkaisua. Maalilla pyörii ja siinä on Otto Nieminen paikalla. Ja Otto Nieminen on jatkoerän sankari Turun maanantai-illassa. Otto Nieminen tekee toisen maalinsa tähän otteluun. Ja minuutti ennen jatkoerän päättymistä TPS ratkaisee. Otto Nieminen, 22-vuotiaassa palloseuran oma kasvatti, vahvan ottelun pelasi. Ekestol Jonsson kaivaa sieltä hyvin kiekon ja näkee Niemisen, joka maalin edustalta nostaa kiekon sisään. Ja Emil Larmi ei pysty pysäyttämään, vaikka vähän torjuntaa siinä puolittain väliin saa, mutta se ei auta.